Kansa puhuu maalinteon ongelmista. Otetaan tohtori esiin, diagnoosit on tehty ja nyt on aika kuulla, että minkälaista reseptiä on tarjolla. Pasi pohjustaa asiaa ja käy sitten hiukan läpi sitä, että miksi on joskus niin kovin vaikeaa saada kiekko maaliin. Ole hyvä. Joo, maalin tekeminen ihan niin kuin se hyvin pitkälle perustuu tukitoimiin, ratkaisuun, itseluottamukseen, ennen kaikkea rohkeuteen mennä siihen tilanteeseen ja tehdä niitä oikeita asioita. Siellä on hyvin pieni aika ja silloin pitää tapahtua, kun sen paikka tulee. Selvä juttu. Sinulta ei ainakaan rohkeutta puutu, joten arvaanpa, että on tulossa aika tiukkaa asiaa, kun laitetaan kuvanauha pyörimään. Joo, tässä varmaan meidän joukkojen hommia näkyy nyt, mutta on näitä ongelmia aina kaikilla muillakin. Että... Laitetaan nauha pyörimään. Joo, eli tässä nähdään ensimmäinen klippi meiltä, että erittäin hyvä ylivoimapeli ja pelataan siihen keskustaan, mihin se paikka nyt tällä kertaa aukeaa, mutta tossa niin kunnolla paino siihen mailan päälle ja menet tilanteeseen, vaikka vähän keppiä tulee ja valmiiksi on kattonut paikan, mihin laitat sen. Tässä sitten nähdään Kapasen Sami läpi ja jo laukaus, seuraa irtokiekko loppuu. Pikkasen jää vajaaksi tekeminen ja ujostellaan mennä sinne. Sinne pitää mennä sillä lailla, että laitetaan kiekko maaliin asti. Seuraava läpiajo. Mitäs tässä? Rohkeus loppuu ja päätetäänkin ampua kohtuullisen kaukaa, vaikka meisin on kilometrin vastassa tuolta omalta maalilta. Että tässä olisi ehdottomasti rohkeasti pitänyt tulla paki eestä ja mennä takatolppaa kohteen ja laittaa sieltä kiekko tyhjään maaliin. Tässä meidän ylivoimapeli loistavasti. Pelataan siihen Aaltonen Kontiolalle. Ja noin, kaikki katsoo, että oho, kyllähän se Kontila on surkea pelaaja, kun se ei laita kiekkoa maaliin. Tässä näin Aaltonen katsoo oikein oppisesti, onko takatolpalla ketään, huomaa Kontiolan siellä. Nopea siirto sinne. Mitä nyt piti tapahtua? Siitä piti lähteä suoraan syötöstä laukaus. Mut kun ei lähe, niin sitten tukitoimet. Aaltonen, mitä teet syötön jälkeen? Luistele täysiä takatolpalle ja pääset laittaa kiekon tyhjään maaliin. Nyt jäätiin seisoon paikalleen. Tässä loistava tukitoimi Leo Komarovilta. On maskissa maalilla valmiina ottaa, jos kiekko voi tulla vaikka suuhun, mutta et nimenomaan tuon puolustajan pitäisi ampua nykypäivänä aina tonne putken alle ylös. Että jos sä ammut tonne näin matalan laukauksen, niin se on aina patjoissa. Aina kiekko ylös tuolta viivasta maskiin. Joskus voi sattua omaa pelaajaa, mutta mitä sitten kun maali on palkkana? Mielenkiintoista analyysiä herra tohtorilta. Jatketaan vielä muutaman yleisökysymyksen merkeissä. Olli on kiinnittänyt huomiota myös maalin tekemiseen sen vaikeuteen. Hän kysyy, että mikä erottaa oikeat maalintekijät kehän raakeista, niin kuin Olli sanoo. Eli miksi joku pistää kiekon maaliin, töppötanelit onnistuu sutimaan tyhjästäkin ohi. Eli mikä on se maalintekijän merkki? No ei, kyllä se varmaan kaikista suurin on tuolla yläkerrassa, eli pääkoppassa, että niillä maalintekijöillä useasti tuntuu olevan aikaa katsoa, mihin ne kiekon laittaa. Heillä on rohkeus myös ottaa se pikkuinen aika, ja he tekevät niitä oikeita ratkaisuja, ja useasti he pystyvät pikkasen muuttaa kulmaa, mihin he ampuu, ja löytää sen tyhjän paikan sieltä maalista. Ja vielä nopeasti toinen kysymys. Niko Ojanen tiedustelee maalivahtiasioista. Hän toteaa, että kaverini väittää, että maalivahti voi laihtua yhden pelin aikana jopa 6 kiloa. Voiko se pitää paikkansa? No kyllä se pitää paikkansa, että joskus on voinut laihtua vähän enemmänkin. Ja mä uskoisin, että nykypäivänä vaan on pikkasen paremmat juomat tuolla noin, niin ei pääse ihan kaikki sieltä kropasta pihallekaan.